Tämä kekkihuppari tuossa. Eli tätähän seuraavaa videota te olette odottaneet, että kuuta nousevaa. Eli näytetään tähän muuten pieni pätkä ensin. Millaisia haastatteluja Hurhur antaa tuonne Nikolle ja Santolle? Mun mielestä tämä on. Eli aina ei Hurhurissa saa kunnon haastatteluja, niin kuin meikäläinen saa. Mennään katsomaan. Sinne. Tää on Yökylässä Hurhu. Tää on Niko ja Santtu video. Tää on kyllä aika huvittava tää asetelma. Noni, tosta lähtee. Eikä kato tosta. Noin. Ootsä tykännyt tehdä YouTube-videoita? Pystyis sä vähän jotain puhumaan Esku? Tai nyt taas sinne haastelutilanne. Mulla on muitakin haasteltu, että saas jotain sustakin niinku puhetta ulos. Kiitos haastelusta. Kiva, että tuli. No joo, kiitos vaan. Haluatko lähettää terveisiä jollekin? Juu, tosta haastelusta ei tullut oikein yhtään mitään, niin jatketaan nyt vaan. Ai, yhden kerran sentä, joo. On se jännä, että ainakin mulle Hurhuri on kunnon haastattelu. Minäs muuten katsomaan. Tätä te kumminkin olette odottaneet. Tämä on aivan loistava materiaali. Eli kyllä, kyllä. Silloin kun synkkaa, niin synkkaa. Katsomaan sinne. Terveiset sinne. Oliko se niin? Juu, Oulu suuntaan. Joo, joo. Juu sulle Tampereelle. Hyvää matskua tuli ja kiekki loista, kiekki loista. Joo. Kerropas nyt sitten, niin te olet veljeksiä. Niin, se on ihan 100% totuus. Eikö me näytetä samalta vai? Ihan täsmälleen samalta. No. Molemmat on laihoja, se on. Niin, no se on ainoa yhdistävä tekijä. Kyllä teet sama näkyäkin. Mitä tuo noin niin? Eli sä aloitit hiukan aikaisemmin. Koska sä aloitit YouTubettamisen? Siitä on varmaan jo 10 vuotta koska. Mä en muista tarkalleen mikä vuosi se oli, mutta siis mä oon tehnyt aina videoita. Niin kauan kuin mä muistan. Niin kaikki ei ole YouTubessa, ei todellakaan. Mutta siitä on varmasti jo lähemmäs 10 vuotta. Sähän tein joku, mikä Taikuri Konde, mikä? Joo, Taikuri Konde oli ennen tota mun nykyistä Hurhur-kanavaa. Joo. Et mä tein sinne taikatemppuja, mutta sitäkin ennen mä tein jo videoita, mutta mä en julkaissut niitä YouTubeen, vaan tein ihan omaksi iloksi ja näytin kavereille ja perheelle. Sulhan oli koulussakin, sä saa vissi sieltäkin heti jo, eikö se ollut niin jotenkin sillä, että sä tökki heti kättelyssä? Et. No siis joo, kyllä kaikki on ollut ihan messissä mukana jo. Sanoin niin. Ja Jusu sitten tuli imuhun mukaan muutamassa vuodessa vai? Joo, no siis mä oon kyllä tehnyt kanssakin videota tosi pitkään jostain kolmosluokalta, mutta ne on ollut enimmäkseen just semmoisia kavereiden kanssa perseilyä ja sen semmoista. Niin, juu. No, mutta sehän juuri myykin se. Mulla on sen verran raakaa kuviota yleensä näissä mun videoissa, että harvoin tulee tämmöistä, mutta nyt täytyy sanoa, että annetaan söpöysvaroitus. Hannu Voimala lähetti muuten tämmöinen video. Hänellä on tämmöinen tuttavuus, sanotaan näin. Eikä tosta lähtee liikkeelle. Ai vai, kuuntelkaas. Pikku niin kuin se on siinä papan vierellä, niin on ollut yön taas ulkona ja kova kylmä ollut ja ihan märkä ollut sitten. Tuli takaisin sisälle ja sai jo paljon maitoa. Papa antaa sulle vielä lisää maitoa. Pakko niin sulle pikkusen antaa vielä maitoa. Oletko sä tehnyt laulun muuten? Kyllä, me pari taidettiin tehdä. Ollaan me tehty sun kanssa ainakin 2 biisiä. Niin. Eikö sulla ollut ihan, eikö sä ollut johonkin ihan sopimuksenkin? Sulhan... En. Sähän tässä oikein kuulossa se, mikä se oli se Arto Lauri videokin, mikä se oli. Eikö se ollut ihan megahitti? No siis joo. Siis, ei se mikään oikein sopimusbiisi ollut. Mä oon itse tehnyt sen kavaritten kanssa. Niin, mutta eikö sulla ollut, oletko sä niin kuin varsinaisen sopimusbiisi tehnyt? En. Juu. Enkä mä tavoittele sitä missään nimessä. Niin, joo. Läpällä parodia. Juu. Joo, mutta sä teet ihan hyviä juttuja kuitenkin. Eikö sä sävellä ja... En.
mikä on? Sulla on kaveri? Kaverit tekee biitit ja taustamusiikit siihen. Juu, juu. Et mä yleensä aina mitä mä teen, niin keksin sanat ja sitten yritän laulaa nuottia, jota juu, mä en osaa tehdä. Juu, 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 juu. Sähän te, sulhan se yhteistyökaveri, se mikä se on se? Se siis sulhan on niitä laulukavereita, tai suhan nyt, mutta tietenkin siellä joka puolella, mutta et sulhan on se tietty tiimi. Sulla olisi tämä Ollikin ollut, eikö tämä ole vaikka kuinka kauan pistä? Pyörinään, mä biiseillä pyörin. Niin Olli kuvaa tosi paljon videoita ja sitten on ottanut editoimissa. Niin, niin sä oot siinä ja juu juu. Mutta sulla ei ole lomakanava. No, mutta en mä sinne oikeastaan julkaisi koskaan. Joo, joo. Sulla ei ole kans minkäännäköisiä, vai onko? Ei joo. Joo, joo. Se, ja niin ei vielä. Niin, niin se, sehän se tärkein onkin, että kyllä se aivan ruukka. Kun pienelle annetaan maito, niin sua raskaa. Pääset, kun sä oot kuivunut turkki, niin pääset sen jälkeen ulos, kun siellä ei ole 15 astetta lämmintä vaan. Muuten sä tulet kipeäksi. Kun oot siinä. Moi, että se oot ihan. Pelpäätä ei saa koskea. Miten pappa ei saa koskea pelpäätä? Kaulasta saa hieroa. Sulla on hyvä kone. Joo, mä esittelen vähän sitäkin. On kaksi kameraa hajottanut tässä. No niin. Viimeisen puolentoista vuoden aikana, niin nyt mä ostin sitten kunnon kameran ja yritän pitää tästä huolen. Joo, joo. Siinä on jo ihan kunnon mikrofoni ja muu. Kato, mulla on tämmönen mikrofonisysteemi. Mitä tuossa on? No se on, siihen on huoppa pistetty kuumaliman kanssa, kato, ei suhise. Ah, niin kuin tuulee, totta. Niin. Totta. Ja ei tarvitse tämmöistä karvaa tähän. Niin, kato, kun sä pistää 350 tehty systeemi, niin mä saan 3 euroa tämmöitä. Ja melkein yhtä hyvä. Aika lähellä jo. Joo, eikö mä ajattelin, että yrittää vähän mainostakin, että tässä tää oli kaunis. Kyllä mäkin olen kuulis kameroita tuhonnut aika monta. Mä tuolla noin niin olen purotellut ja sit on nimenomaan ihan kräkätty. Ja kyllä niitä, mahtaako mulla on jo menossa, mutta taitaa kans joku ainakin 4. kamera vissiin menossa. Mähän tappeli sitä. No tuo noin, niin, ja teillä on nyt sit juhannussuunnitelma, ryypätänkö rankasti vai? Sopivasti ryypätään. Niin, niin joo, mä ymmärsin, että teillä on se puoli jo aika hyvinkin hallinnassa. No Jusu lähtee jo kotia vissiin, mutta... Ei, mä menen sakeille. Ai sä menet, okei. Okay. Mutta Jusu ei ryyppää. Tietysti kun mä oon alaikäinen, niin eihän niin, saisi maahan. Ei. Niin kuin vaan se oli? Mä oon 22. Ja Jusu on... Mä oon 17. Tätä niin. 18 tänä vuonna. Niin, niin, juu. Juu. Mä ajattelin, että juu, että se on se... No se on sit heti kato, kun 18, niin auto alle. En nyt viitti kuvata tuota autoa, kenen auto te liikuit muuten. Se on mun äiti. No niin, mä jotenkin arvasin. Joo, joo. Joo, ei, kyllä se on tuo noin. Niin. Ai voi. Turkki kuivuu nyt hyvin, kun vesi sato nyt aamu. Jodisaaja oli oikein kunnolla, oikein kylmä, oliko pieni, kastui ihan vielä. Kun on kuiva turkki, niin... Sitten pääset takaisin ulos. Voi voi sua pientä rassukkaa. Joo, siinä oli se pöysvaroituksen kanssa oikein. Olipa se mahtava puenua materiaali, kerta kaikkiaan. Jaha, ja sitten mennään niin tienpäin. Se on hieno homma tämä YouTube-tubetta. Me täytyy sanoa, että tosiaan niin en mäkään olisi ikään uskonut, että tämmöisiä supernimiä meikäläisenkin kototilalla liikuskelee. Ja tuo noin, niin tämä on kyllä hieno homma, että tulitte vähän kyläilemään katsomaan. Millainen, kuinka kiireellinen aikataulu teillä on? Te kävi tuottaa aurinkopaneelikin tuossa muuten katsomassa. Jep, niin käytiin. Otettiin vähän videota, mutta Olli tietää aikataulusta. Sulla kai no, se kiire. Niin, no tässä Turkuun pitäisi veneen lähteä tuosta satamasta. Miten menee tuonne Ruotsin puolelle vai? Eikä kuin ihan friendin veneen, mutta... Joo. Mä vaan tiedän, että niillä on aika janoa siellä. Joo. Niin, jos on täällä juhannuksella. Se on juhannuksella tämä ihan hyvä. Ja sitten totta kai
kekkiä sitten ja tosiaan mäkin sain kekkipaidan. Te ottaa tuosta auton päältä pois, ettei unohdu tuohon. Joo. Lähtee muuten meidän mukaan. Joo, joo. Joo, että kyllä se tuo noin. Niin. Näyttää olevan nämä meikäläisen Jusu ja Hurhur tapaamiset kovaa palaa. Katsokaa, tässä on nyt tämmöinen kaveri taas, kun Landsberg Prison 1925, hän lähettää tämän te viesti mulle. Hän sanoi näin, että vähän tilanne eri nykypäivän onneksi. Hän puhui tässä niin kuin mun ja Jusu suhteesta, että kuit me tullaan toimeen. Ja katsokaa, käykö mä painan tämä päälle. Tässä ei kauan nimittäin nokka tuhise. Sieltä tulee ensin meidän kuva ja sitten tulee ilmoitus. Epätavanomainen sisäänkirjautumisyritys havaittu. Lähetämme sinulle turvakoodin, jonka avulla et vahvistaa henkilöllisyyttä ja suojata käyttötiliisi. Elikkä, siellä on heti esto päällä. Mä otin tuotteen väläyskuvan vaan ihan sitä vaan, että näitte miten tämä homma toimii. On se uskomaton tilanne. Elikkä siellä on supo vääntelee käsiä se epätoivoisesti, että kun ollaan vaan niin hyvissä väleissä tämmöitä mekajulkisit. On se. Ei vaikka hämmästä. Ja mennäs muut. Ai niin jo ja mennä eteenpäin. Ei tässä mitään kovasti kiitokset vaan haastattelusta ja peukkua sinne kanssa. Kiitos, kun saatiin tulla tänne. Kertokas nyt vielä muuten, kuinka paljon teillä on niiden tilaajia? 75 tonnia ja jotain semmoista. Mulla on varmaan lähemmäs 230 000. Sä sais sen sitten sen, eikö sä sano sen YouTubenkin, se, onko se 100 tonnarin raja sen? Niin, Playbassa, niin joo, 100 tonnia. Tulee, mikä se seuraava taso on? Se on miljoona. Ai. Ja sitten on kaikki 10 miljoonaa. Oi kauhean. Onko Suomessa, ei ole, niin ei ole. Eikö ole yksi taitaa olla? Ei ole Suomessa. Suomenkielisiä ei ole yhtään. Joo, ei suomenkielisiä, mutta eikö tämä hydraulikpressi vai Dudson, onko siellä? Joo, niillä tätä molemmilla on ollut. Miljoona. Joo. Mutta nehän ei suomeksi, tai no Dudsonit tekee, mutta niillä on erillinen kanava siinä. Joo. Mutta suomenkielisiä ei ole vielä yhtään. Joo. No sinun teet tavoitet. Niin. Se on jopa näillä meidän 5 miljoonaa ihmisillä. Niin, se on joka viies pitäisi olla jo seuraavassa. Joo, kyllä se on tosi, että siinä on kyllä aikamoiset tavoitteet. Tai sitten tosi moni unohtanut salasanan vanhaan tiliin. Niin joo. Niin, nehän ottaa jatkuvasti pois muuten niitä vanhoja nimellä sieltä, just semmosiko. Niin. Mun mielestä se tiukennettiin se systeemi. Joo, niitä jotka ei käytä niitä tilejä, niin niitä kai poistellaan. Mm. Joo, ja sit se menee heti tilarekisterissä alaspäin. Mm. Joo, se on aina semmonen riasa kanssa. Mut se tuli nyt ihan tässä, joku se kevään vai kun se muutettiin, tiukennettiin. En mä tiedä yhtään. Joo. Mikä slippi sulla? Se on kosmonauttien koulutuskeskuksen. Ai hyvä, naisen. Mennäänkö siinä avaruuttenkin mennä? Saa nähdä ehkä joskus. En. Siinä on maailman 100. kosmonautin nimmari. Ai. Mun kaveri kävi siellä, niin se toinen mun. Ai, se on semmoinen, että mä ajattelin, että joka erikäisen. Oh. Kyllä. Joo. No niin, ei siinä mitään. Mä kiitä ja kumarra ja pistä sitten äkkiä YouTubeen ennen kuin siellä rupeaa ruuhka tulemaan.